Hirvi. Juoma tehtessä täällä on Suomen marjat, variksen marja makuna ja pirskahteleva juoma. Se aidompi karvoitusjuoma. Teerijärveltä tämä yritys. Noin, siitä auki. Tuoksu on tommonen hyvin marjainen. Sitten maistamaan. Oi, oi, oi. Tekiväs se hypyä. Joo, tässä kyllä toi marja tuossa maistuu. Onneksi sitä ei ole liikaa pistetty, että niin se olisi semmoinen hyvin ätäkkä. Tämä tämmöisenä janojuomana niin oikein hyvin toimii. Joo. Ei tämä huono ollut, että minä annan tälle arvosanaksi 3,5/5. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.